oli. Mie ajattelin kertoa myös sairauskertomuksen tässä ja miten se on minuun vaikuttanut. No, kaikkihan sai alkunsa koulukiusaamisesta. Mä syrjittiin ala-asteella ja kuudennella luokalla aloin se aika ikäviä tekstareita minun luokan muilta tytöiltä. Niissä viitattiin minun ulkonäköä ikävällä tavalla ja kiusateltiin muuten vaan. Mä muistan sen viimeisen tekstarin, kun olin laittanut tytölle, ettei minun asiat kuulu niille. Ja ne kirjoitti, että haista paska, sulla oli muuten pinkit kalsarit tänään koulussa, mahtoi olla Iisakilla niin kivat näköalat. Niin mä oon sit muutellut nimet tässä, että kukaan ei ole oikealla nimillään. Sen tekstarin jälkeen mä menin kertoa asiasta äitille ja se otti yhteyttä tyttöjen vanhempiin. Jokainen joutui pyyttämään puhelimessa anteeksi ja osa saa muitakin rangaistuksia. Koululla myös pidettiin palaveri, johon tuli minun lisäksi minunkin osanneet tytöt, niiden vanhemmat ja minun vanhemmat. Yksi tytöistä tuli aika yleisesti paikalle ja sitä näki heti, ettei se ollut yhtään pahoillaan. Vaan että sitä ärsytti koko touhu, että minä olin kertonut eteenpäin. No, kiusaaminen ei loppunut kokonaan siihenkään. Minusta alkoi liikkua aika ikäviä juoria koulussa. Kerran kiusaajatytöt tuli luokse kyselemään, että luulinko mukaan olevan itse ystävä. Oli olevinnan nähnyt, että olin kirjoittanut niiden nimen paperiin, jossa kyseltiin yläasteelle meneviltä mille luokalle tai kenen kanssa samoin luokalle halusi. No mä vastasin, että no en todellakaan ole kirjoittanut. Olin nimenomaan kirjoittanut, että halusin eri luokalle kuin ne, mutta sitä en sitä niin kuin niille sanonut. Ja sitten ne lähti pois. Jossain vaiheessa kuutosluokkaan mulle tuli ortoreksia pikkuhiljaa. Se kesti läpi 7 luokan ja oli melko hoikka. Ja sen hetkistä kavereista yksi alkoi kiinnittää huomiota minun ruoka-annoksiin ja huomautella niistä. Mä aloin myös lenkkeillä aluksi opinto-ohjeen suosituksista, koska se auttoi kuulemma keskittymään läksyjen tekoon paremmin. Myöhemmin se muuttui sitten vähän pakonomaisemmaksi. Mä olin aika innokas opiskelija ja sain hyviä arvosanoja, minkä takia minua alettiin haukkuu hikariksi. Ikävimmältä kumminkin tuntui, kun tuli joka päivä kouluun migreenistä huolimatta. Ja minun luokan pojat huuteli ja haukkui minun krapulaiseksi. Jos jouduin käymään sen takia kouluterkkarilla, siis se migreenin takia, niin hakemassa särkylääkettä kesken tunnin, niin oli muuten mielestä lintsari. Ja siitä sai tietenkin kuulla. Sain 2 hyvää kaveria omalta luokalta ja 2 ylemmältä. Oman luokkalaiset kaverit oli ylipainoisia ja niitä haukuttiin sen takia. Jossain vaiheessa toinen viilteli. Jos puolustin niitä, niin muakin haukuttiin. Niinpä päätin kesällä täällä laihuttamaan, ettei mua ainakaan voi tuli haukaksi haukkuu. Aloituspaino oli semmonen 50 kiloa. Mä muistan tosi selvästi, että aloitin lahjoituksen tasan heinäkuun eka päivä kesälomalla ja rupesin pitää ruoka- ja liikuntapäiväkirjaa. Söin vaan pikkusen vähemmän kuin ortoreksia sairastettuni, niin mun liikuntamäärät kasvo. Esimerkiksi yhden päivän aikana saatoin jumpata tai voimistella tunnin. Juosta 8 kilsaa ja pyöräillä 25 kilsaa. Paino kerkesi tippua 6 kiloa 3,5 viikossa, kunnes äiti löysi mun päiväkirjan, johon olin merkannut myös painon tietyin väliajoin. Äiti jutteli mun kanssa kokonaisesti 2 tuntia ja minä ymmärsin, miten vaarallista sillä tavalla laihuttaminen oli. Me päätin lopettaa laihutuksia ja ruveta syömään enemmän. No, ei mennyt kuin 2 viikkoa ja painoin taas 50 kiloa. Mä olin tosi tyytymätön mun vartaloon. Ja itkin itteni
iltaisin aina unen. Ja aloin saada paniikinomaisia kohtauksia aina iltaisin, mutta niistä mä en muista enää paljonkaan. Ja silloin mä päätin taas alkaa laihuttamaan. Heti kun koulun 8. luokka alkoi, aloitin radikaalimman laihuttamisen. En syönyt enää aamuisin. Koulussa söin lounasta omenan, jos ei sitäkään. Ja välipalankin jäi välistä. Valehtelin syömisistä mun perheelle. Sanoin syöneeni koulussa niin paljon, että ei jaksanut syödä päivällistä juuri ollenkaan, vaikka todellisuudessa mun vatsa olisi ollut ihan tyhjä. Päivällisen jälkeen lähdin aina 7 kilometrin juoksulenkille ja oksentelin matkalla ulos kaiken, mikä vaan tuli. Muistan myös, että mulla oli niin heikko olo, että en tiennyt, selvisinkö kotimatkasta koulun jälkeen pyörtymättä. Joten pyysin kaverilta soittamaan tietyn ajan kuluttua, että jos en olisi vastannut, olisi soittanut ambulanssin. Meillä laihuin aika hurjaa vauhti. 2 viikon päästä ja 5 kiloa vähemmän. Äiti tajusi, mitä oli tapahtumassa. Se jutteli mun kanssa taas, mutta se ei tuottanut tulosta, koska mä olin niin anoreksia vallassa. Mä en halunnut kuunnella kenenkään neuvoja. Mä halusin vaan laihtua. Äiti käytti minun ravitsemusterapeutillakin, mutta en mä väittänyt niidenkään neuvoista. Lopulta oli kulunut kuukausi ja painoin 10 kiloa vähemmän. Lopetin syömisen kokonaan, kun sain kuulla kouluterkkarilta, että joudun joka tapauksessa nuorisopsykiatrian osastolle, kun painoin niin vähän. Olin 2 vuorokautta syömättä, kun äiti lähti viemään minun sairaalaan. Painoin melko tarkalleen 40 kiloa, kun minut pulmittiin sairaalassa. Se ei sinänsä hirveän vähän anorektikolle, mutta liian vähän kumminkin. Verensokeri oli 2,2 ja jos minua ei oltaisi tuotu sinä päivänä hoitoon, olisin kuulemma kuollut. Kärsin myös näistä hukasta, koska minulla oli jostain syystä tullut nielemisvaikeuksia. Verikokkeita ja verensokeri ei edes meinattu saada otettua. En muista miksi, mutta se liittyy jotenkin minun aliravitsemukseen. Minut ohjattiin osasta 10, joka oli lastenosasto. Minä olin silloin 14-vuotias. Ja parin tunnin päästä minulle tuottiin ruoka. Siinä oli kanakeittoa, leipää ja maitoa, en muista tuliko muutakin. Mutta erittelin kananpalat ja söin kasvikset ja osa riiseistä. No minun kehuttiin ja se sai minut tuntemaan epäonnistumista. Mutta olinko syönyt liikaa, kun sain kehuja. Se todella ahdisti minua. No, melko pian äiti sitten lähti sitä sairaalalta. Ja mulle jäi vaan muisto loppuillasta siitä, kun mulle yritettiin juottaa Nutri-drinkkiä, eli energiaa, semmoista pitoista juomaa. Mutta en suostunut niin kuin enää mahalle, että kuka uhalla. Lopulta hoitaja luovutti ja sai ruveta nukkua ilman iltapalaa. Parin päivän päästä mulle asetettiin kanyyli ja sai suonensisätystä nesteytystä, koska en juonut muuta kuin vettä ja sitä jäkin liian vähän. Paino mitattiin joka päivä ja se alkoi nousta. Vajaan 2 viikon päästä minun paino oli jo 42 kiloa ja pääsin siirtymään nuorisopsykiatriselle osastolle. Siellä en suostunut aluksi syömään mitään, mutta minua ohattiin taas nenämaalle, kun lahjoite rupesin syömään. Kun paino oli jo yli 43, minun oma hoitaja sanoi, että ei tarvi enää pelätä nenämaalle, kun vaikka paino vähän tippuisikin. Joten aloin laihuttamaan ja kun hoitajat huomasivat asian, söin taas muutaman päivän hyvin ja jatkoin sen jälkeen taas laihuttamista. Ja silloin mulle määrättiin nenämahaletku. Ja se oli mulla lähes kuukauden. Mä tajusin, etten voinut enää laihuttaa. Mulle tuli siitä niin ahdistunut olo, että aloin viilellä. Aloin vahingoittaa itteni keinoin millä hyvänsä. Viiltelin, tökin lyykynillä reikkiä kätteen, taivuttelin ja hakkasin sormia mustelmille. Silloin mulle hankittiin vierihoitaja. Hoitojakso
Joensuun nuorisopsykaaliosastolla kesti noin 5 vuotta. Sen aikana oli ollut Kuopion Julkulassa nuorisopsykiatrian kriisihoito-osastolla. Voitin silloin anoreksia, mutta tilalle tuli psyykkinen ahdistuneisuushäiriö. Sillä nimikkeellä sitä silloin kututtiin. Sain kohtauksia, että aikana en tajunnut ulkomaailmasta juuri mitään. Tai jos tajusin, niin en pystynyt reagoimaan ulkoisiin ärsykkäisiin tai tapahtumiin. Saattoin hakata päätä ja käsiä kiviseiniin niin, että veri valuu, mutta en tuntenut kipua. Hyperventiloin ja tein pakkoliikkeitä, kuten raavin käsiä verille. 15-vuotiaana yritin eka kertaa itsemurhaa. Minä olin silloin harhainen. Olin silloin mielestäni huono arvosana koulun kokkeesta ja päätin tappaa itteni, koska paha ääni päässä sanoo niin. Silloin minulla oli päässä 3 ääntä niihin aikoihin. Hyvä, paha ja oma ääni. Mun oma ääni oli lähes aina piilossa. Silloin kun sain koulusta huonon arvosanan, niin sanotusti huonon arvosanan, niin mietin, että hyppäänkö sillä tavalla taako yliannostuksen lääkkeitä. Päätin ottaa lääkkeitä. Mä ehdin ottaa 1800 milligrammaa buranaa, kun hyvä ääni alkoi yhtäkkiä puhua mulle. Se kertoi, miten surulliseksi sukulaiset ja perheet tulisi, jos kuolisin. Mä menin paniikkiin ja soitin äitille, joka sanoi tulevansa pian kotiin. Mutta ei onneksi tarvinnut lähteä sairaalaan. Myöhemmin kuitenkin jouduin taas osastolle, koska viittelin niin paljon. Olen ollut elämäni aikana 3 eri nuorisopsykiatrisella osastolla. Kriisihoito-osastolla 4, tutkimus- ja hoito-osastolla 1 ja Joensuun nuorisopsykiatrisella 3. Mulla on ollut monta syömishäiriötä minun elämän aikana, jotkut useampaan otteeseen. PED, ortoreksia, anoreksia, bulimia, bulimoreksia ja sitten myöhemmin vielä epätyypillinen laihuushäiriö. 16-vuotiaana aloitin koulunkäynnin ammattiopisto Luovissa, mutta se ei ottanut onnistuksen, kun jouduin ennen joulua 3 sairauslomalle, koska sain vaikeita ahdistuskohtauksia ja olin itse tuhonen. Niinpä mulla hankittiin henkilökohtainen avustaja, joka kulki minun mukana tunnille aina, että haki minut aamuisin kouluun ja kuljetti autolla ja sitten kotiin saakka. Sitten kevään lukukausi sujuikin paremmin, kiitos sen avustajan. Kävin vielä 2 vuoden Luoviin, josta 2 puoliskon avustajan kanssa. Ja kun mä olin käynyt sen loppuun, minusta tuntuu, että nyt me pärjään ja me hain lukion. Se ei kumminkaan onnistunut, kun olin niin ahdistunut niistä kaikista asioista, mitä en ymmärtänyt, mitä opettajat kertoi tunneilla. Että sain ahdistuskohtauksia ja 2 viikon päästä päätin itse, että haluan kuntoon, josta voin opiskella. Niinpä lähdin iskän viemään Paiholaan. Paihola on aikuispsykiatrinen sairaala. Me olin silloin 1 kuukauden yli 18-vuotias. Hoitojakso kesti yli 5 vuotta, jonka aikana minulle etittiin tukiasunto. Hieman ennen joulua pääsin tutustumaan pienryhmäkotiin aurinkoiseen, josta minä tykkäsin tosi paljon. Aloitin siellä 1 kuukauden kestävän koojakson ja samaan aikaan minulle puoleksi lääkitys lopetettiin eikä mitään korvaavaa tullut tilalle. Unirytmi meni ihan sekaisin. Nukuin vain 2-4 tuntia yössä ja olin niin väsynyt, että olin oikeastaan ihan hyperaktiivinen sen 2 viikon ajan. Mut sitten tuli takapakki. Olin ahdistunut, itkunen ja itsetuhoiset ajatukset valtas mielen. Ja jouduin takaisin Paiholaan. Minun siirtymistä aurinkoiseen yritettiin monta kertaa, mutta kaikki tuntui aina menevän
pieleen. Se on paljon ahdistuskohtauksia, etenkin iltaisin, jolloin ohjaaja ei ollut paikalla. Jouduin useassa otteeseen keskussairaalaan, kun kämpikset soitti ambulanssin. Lopulta tultiin siihen tulokseen, ettei aurinko on ollut riittävän tuettu paikka minulla ja että tarvitsin ympärivuorokautista hoitoa. Mut viettiin tavaroitteni kanssa Ilomantsin hoitokotiin, joka oli tarkoitettu mielenterveys- ja päihdekuntoutujille. Se oli viihtyisä tilat ja mukava henkilökunta, vaikka oli ihan korvessa. Kylille oli yli 20 kilsaa. Ikähaarukakin oli iso ja sun soittajia löyty. Tuli kinasteltu aina välillä joidenkin kanssa. Minulla oli iso huone ja lemmikkänä maakilpikonne ja akaattikotila. Ystävien oikein saanut, koska osa asukkaista oli niin huonossa kunnossa päihteiden käytön takia, ettei niissä saanut kavereita. Tai sitten joitakin jutut ei yksinkertaisesti vaan kiinnostanut. Ja muutamat oli muuten vaan niin ilkeitä, ettei tehnyt edes mieli ystävystyä niiden kanssa. Sain kylläkin ensisuudelmani eräältä Liisalta. Tässäkin on nimi siis muutettu. Mut se osoittautui petturiksi sen kahden viikon aikana, joka seurusteltiin. Se valehteli. Sillä oli samaan aikaan poikaystävä. Se varasteli herkkuja jääkaapista ja valehteli olevina huomanneensa toisen kämppiksen ottaneen ne. Ärsyttävintä oli kuitenkin se, että kotilomalla ollessa Liisa oli ottanut huoneesta minun tietokoneen ja käytti sitä koko viikonlopun ajan ilman minun luppaa. Kun me oltiin erottu, niin se karkasi aika pian poikaistumansa kyllä, eikä tullut takaisin. Jossain vaiheessa sain oman koiran johtajan luvalla. Ja siitä sitten tuli pientä kinnaa myös johtajamassa. Sitten... No hyppäsin katoltakin sen takia, kun minua ahisti siellä olla. Mut en päässyt paihollaan. Vasta 2 viikkoa katolta hyppäämisen jälkeen mun terapeutti lähetti mut paihollaan, kun yritin vahingoittaa itteni kynällä. Mulle ehdotettiin paihollassakin teräsi jatsevaa palvelukottiin. Suostuin, koska saan ottaa koiran mukaan ja paikka sijaitsi paljon lähempänä kauppoja. Kuitenkin myöhemmin joudun luopumaan koirasta, koska se haittaisi ryhmien osallistumista. En olisi yksinkertaisesti ehtinyt hoitaa ja lenkittää koiraa, jos olisi osallistunut ryhmiin. Onneksi iske ja äiti suostui ottaa minun koiraa, ettei menettänyt sitä kokonaan. Vielä myöhemmin joudun luopumaan myös kilpikonnasta ja akaattikotilasta, kun oli niin paljon paiholassa, etten tietenkään voi jättää niitä hoitajien huolehdittavaksi. Taas minulle ehdotettiin hoitopaikan vaihto ja niin joudun hammaslahteen. Sain pari kaveria, mutta se olikin ainut ilo. Eräs hoitaja hoputti lenkille, mikä sitten laukasikin oikeastaan sen minun myöhemmin kerrottavan epätyypillisen laihuushäiriön. Sitten se huuteli toisten yksityisasioita kaikkien kuulen ja huomasin, että siellä paikassa ei hoitu ollenkaan psyykkistä puolta, vaan fyysistä. Ja no, nyt me kerroin, että aloin lauhuttamaan. Kävelin joka päivä 20-25 kilometriä ja söin vain minimaalisen vähän. Olin silloin vegaani muutenkin. Laihuin 80 kiloa, en muista tarkkaan. Hiukset meni tosi huonoon kuntoon. Ja yhtenä päivänä, kun hoitaja pakotti mut syömään leivän, niin siitä tuli niin ahdistavaa olo, että lähdin lenkille ja yritin juosta auton alle. Auto vaan kolhas minua ja niin jouduin takaisin sairaalaan. Diagnoosiksi tuli epätyypillinen laihuushäiriö. Kerkäsin vaan kävästä Paiholassa, kun lääkäri lähetti mut keskussairaalaan nenämahaletkuun. Olin siellä pari yötä, pääsin takaisin Paiholaan
Ja sen jälkeen taas keskussairaala uudestaan erämaalle, kun mulla oli lähes viikon vierihoito. Ja sen jälkeenkin mun piti istua yhteisessä tilassa puoli tuntia, etten olisi päässyt oksentelemaan. Kun vointi alkoi olla parempi, alettiin kokeilla koojaksoa ja kittele. Ja heti meni mökkään. Olin saanut vaikea ahdistuskohtauksen ja kiertänyt vyön kaulan ympärille. Mennyt sänkyyn makkaamaan, niin kuin nukkusin. Ja tiukentanut sen vyön niin tiukalle kuin sain. Ja muistan, kun en saanut henkeä ja enempää minun muista. Sitten me heräsin, kun palvelukodin sairaanhoitaja paineli minun rintakehää. Oli aika tokkurassa, mutta huomasin, että vyö oli sohvalla ja sain taas henkeä. Sairaanhoitaja saatti ambulanssiin. Kuulin, kun se kertoi ambulanssikoskelle, miten oli joutunut elvyttämään minut. Ja taas Paiholla reissu. Minun vasentin niin, että menin kylpyhuoneen kautta vessaan ja tungin käsin pyhäpaperin kurkkuun. Yhtäkkiä jalat vetti alta, kun en saanut happea. Menin paniikkiin ja painoin hälytysnappia vessaseinässä. Hoitajia alkoi tulla paikalle ja yksi kysyi, mikä hätänä. Otin vaan kurkkuun, kun en saanut henkeä ja tärisin ja vedet valuu silmistä. Ja hoitajat kantoivat pukuhuoneessa ja viimeinen asia, minkä kuulin, oli, että joku hoitajista sanoi, kutsukaa elvytysyksikkö paikalle. Sitten yhtäkkiä heräsin, kun sain taas henkeä. Olin oksentanut paperin myytyt ulos. Lääkäri tunsi heti, että se oli suicidiivinen yritys. Ja vuoden vuosi sitten siinä 8 päiväksi ja tavaraeristyksiin vielä 3 päiväksi. Sen jälkeen pääsin toiselle osastolle. Se oli viihtyisempi. Mun lääkitystä muuteltiin ja etittiin taas ottaa hoitopaikkaa. Pääsin hyvään hoitopaikkaan, jossa viihdyin ja elän kun taas kotiin minulle. Ja niin se oikeastaan onkin. Okay.